voi sitä uudestaan. Okay.
比赛。刘先生，报告。Alla poena mi dà la testa. Right, go. Top positive and this. Mitä siellä on? Mitä siellä on? Tuolla. Me ei sano. No tuolla pitäis lukea. Onks toi oikein? Siis mä voin tietää. Joo joo. Niin. Mä voin tietää tuolla yhden. Se ei saa. Selkein. Niin voi olla kyllä vähän kiirettä siellä, kun se tappelu takia, mutta...
Miskä? Oliko se siellä, istuiko siellä paikallaan? Istuiko siellä? Tää ei muu toimi jostain syystä taas vaihteeks. Se vaan sammui yhtäkkiä toi tallennus. Nyt toi rekordinappi vilkku. Joo, se on aina ollut. Se saa olla. Se saa olla. Se on aina olla. Me ollaan kyskysy Sergeltä. Vaan se ei oo vaan sun edes, se saa olla. Et jos sä sanot sille, että menee vähän vasemmalle, niin sit mä olla. Se on ollut siinä meistä jopa ruotsipalissa. Se on sovittu juttu, että se saa olla. Rekordinappi nyt vilisee tälleen joku hullu. Sammu jostain syystä, mutta viliseekö hullu, mä en tiedä minkä takia. Sitten mä mietin, että rekordaus on oikeesti vaikka. Et onko siinä joku ongelma? No. Sanoin sille Samille, että se et ollut sinä, kuka täällä on jotain sanonut. Ja mä se vaan käveli mun ohi, niin mä sanoin siitä ohi mennä. Se on okei. Okay. Mä sanoin vaan, että jos mä sanoin niille muillekin, ketkä tässä on ollut, niin se on hyvä hyvä. Ja me enää vielä selvitettiin sen kanssa, että se saa olla. Että autuu tuli se. Se ei, en mä tiedä, yli kysynyt mitään. Kaikki saisi kysyä jostain vaan, että saatko tulla siihen. Se oli jo aikaisemmin ollut, jos me tarkistettiin, että se saa olla. Niin kauan kun se ei peitä, niin se saa olla. Muit tähän ei saa päästä sillä lailla. Koska ne ei välttämättä muuta osaa käyttää. Tuolla yhden sukun nimi on Säkit. Säkit, joo. Onko he taas? En mä tiedä, se oli aika hyvä. Venää, katsotaan tuossa tulee kentällä. Tuo on kanadialaisuus. Tietenkin. Se niinku heti erottu joukosta oikein. Mun mielestä oli Säkikki, mä en ole ihan varma. Onko suku Joe Säkikillä? Tossa se on. Onko se numero 19? Ei oo, näet se Säki. Eikö se oo Säki? Mä haluan sen päästä. Niin, mut 15, sen sanoo. Oli teillä vammaisuudessa. No yle, mut Säkikki ei oo mun mielestä. Ei niillä. Weber on kyllä. Aina oli
kanssa, että mitä siellä on matkalla. Säkin on kyllä semmonen, että toi ero tuli oikeesti ihan plussa omalta puoleltaan. Niin... Kelatko on paija? Mitä? Siipi. Onko? Ei ihan tylsää sit. Niin muuten onkin siki. Mä vaan katsotaan, oletin heti. Se on säkikin. Joo, mä ajattelin, joo, se on säkikin. Joussa. Toivoin ehkä enemmänkin. Et se faija kävelis tos mua vastaan taas kyllä. Ei ootkaan. Sama kalu, et ongelmia laitteista, mut pitäis mennä. Toi Freudi pelaa 0-6 jukureissa. Niin ne pelas Hifkiä vastaan. Siellä oli Hirsovitsi 2 Hifkissä. Somervuori ja Puhka. Kaikki aivan kunkkuu siellä jäällä. Ne voi ihan hyvin olla. Ne Hirsovitsit oli ainakin, mut Puhta ja Somervuorikin uskoisin. Ihan kunkkuun siellä, kun on kentällä. Kahta jengi jo, että toisessa oli yksi Hirsa, toisessa oli yksi Puhta, toisessa oli Somervuori. Tää on aika paljon. Tää on aika paljon se hässäkän takia. Monesta on piti alkaa varttiin yli 8. Tänne olisi pitänyt alkaa tasalta. No ei tääkään niin pahasti ollut jäljessä. Kun ne juoksut tästä kelloa siinä. Mitä? Niin. Sauna on vielä parempi. Meillä on putsa, on se keskustelua. Niin meillä on sähkö, pikkiä varttia se siinä. Meillä on vielä niin pieni. Mä soitan vaan mut sille, että nyt sauna päälle ja... Mitä? Me emme lähde ajattamaan autoa. Thank you.
This one. It's supposed to be, but sama ongelma taas. It says here that she's screaming. We don't know. Se ei ole taas toiminut. Miten sinne mennä sanottaa? Katso näitä striimejä, jos se tulee aina tekstiviesti, kun ei toimi. Tämä on sama ongelma oli sillä päivällä, kun Juuso yritti kanssa. Juuso ei itse tajunnut ja sit noin katsojat sanoi niinku Sergeille, sit Sergei käski mun ne teki uuden pelin siihen ja... Tää yks työmaa kyllä. Onneks nää on vikat mun kuvaus vuorossa. No, mut toi ei toiminut koko päivän. Yeah.
intermission erätauko. Intermission. Onko se on erätauko? There we know. Okay. After in the intermission, I will in my intermission. Hey. So I saw the other one. Pekka, oletko varma, että sulla on oikea peli siellä? Onko sulla oikea numero siellä? Onko sulla oikea numero siinä? Nytte. Sulla on oikea numero siinä. Ei suostu lopettaa tätä.
Yes, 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 yes. Oh, okay.
Okay. Can you take some rope? Yeah, I'm gonna check my phone. There's a new event, so you. Tälle huppupää, tälle kuka tulee nyt sieltä, nyt se toimii, jos se... Tuu tänne, Pekka, tuu tähän, Pekka! Pekka, tuu tähän, niin mä puhun. Sanoit, että päivittää sulla.
toimi, nyt ne ei voisi käyttää sitä. Se piti refressaa se linkki. Tavallaan sun piti mennä pois sieltä linkistä, kun niillä oli se YouTube vaan auki. Se niin, sitten yritti siltä painaa uudestaan. Sen takia ne ei ollut mistä siinä. Siis mä vaan selitin sille kautta sen, että sen pitää mennä hakea se peli sieltä uudestaan tavallaan. Joo. When you finish this game, yeah, you had some demonstration mode on. Yeah, but now it's working. We know it. Okay. Now it's working. But you have to link game now open in your computer in home. Okay. You have to click restart. Yeah. No. You have to go to the home the page where you get this link to game. You have to go to the page. This tournament home page again and take a new link to okay, YouTube. Okay, new link. Yeah. You cannot go on YouTube and. I don't know. I'm sorry, I don't. But it's working now. Yeah.
Siellä on kuulemma, meidän rakkaat länsinaapurit kertoo, että siellä on himas kuulemma tosi vihaisia äitä, kun ei näe peliä. Ja kun ei osannut taaskaan käyttää sitä, että mä neuvoin yhdelle. Näette mulle jotain viestejä. Joo, tähän tuli juttu, kun mä kuvasin, mä näytin sille, kun se yritti huitoa mulle sieltä. Ja mä vaan näytin, että tulee tänne näin. Mut tämmösiä ne elektroniset vehkeet on. Kanada johti tätä, tai Kanadan jengi johti tätä 4-1 ja nyt ei saa sisään. Näit sä noin paikat äsken? Tossa oli hirveä, ihan täysin avopaikka se kaato. Nyt ei ollut kyllä paikka. Mitä? Ei ollut kyllä. Täältä näkee niin hyviä tonttuma, eikö se ole? Niin, varsinkin tästä se ei saa kesää. Niin nimenomaan tästä. Mutta se leikata näytti tonne hyökkäysalueelle ihan paitsi. Toi Draft Day Coach on kyllä todella mukava. Toi tää oikeapuolimainen toi valmentaja tuolla Rafdeillä, niin se on todella mukava. Ja muutenkin tää koko jengi, kun tuo sakka, niin ne käyttäytyy niin hyvin. Mitä? Ei nää ollu ne, mut nääkin käyttäytyy. Siivos oli tyyliin nää. Mitä? Ja. Kanadalaiset hylättiin vielä yksi maali viime erässä. Tai en tiedä oliko maali, en nähnyt itse, mutta hylättiin kun ne tuulet tuo maali, koska taulilla oli jo maalia. Sitten RV pitkä tuomari hylässä. Thank you.
oli äijä määrä. Vesper jätti todella hienon kopi. Kaatu selälle ja sit siitti, että ilmat nähä otti vielä. Ja kiva, kun nää pelaa puhdasta peliä. Et ei oo semmos niinku se Venäjä ja niitten peli oli vähän semmos puol rikkonaista koko ajan. Jäähyy paljon ja... Joo. Siin lähti kyllä tummarilta vähän pelikäsit. Tuolla on Lardki, Laad, Änäristä ja Andrew Laad. Niin tuolla on siitäkin joku jälkellä, ehkä. Weberin poika ja Laadin veljen poika. Kannetta laittaa turhautua. Niillä on ollut miljoona avopaikkaa. Pari ylärimaa jo. Voi siitä tulla tota julkisesta vikapeliä.
valvoa, että tänä aikana on puoli tuntia. Nossa, nossa.